Täällä Ykkösellä ei suinkaan tyydytä vain yksiin presidentin vaaleihin. Jos presidentin saa kerran valita vain kerran 6 vuodessa, niin eiköhän valita sitten huvin vuoksi yksi ylimääräinen. Sinäkö presidentiksi on itsenäisyyspäivänä alkanut kilpailu, jossa hyvinkin laaja kirjo presidenttiehdokkaita pyrkii tähän tavoiteltuun virkaan? Vai miltä kuulostaisi vaikkapa salarakas presidenttinä? Kaikkiin ehdokkaisiin voit tutustua netissä osoitteessa www.sinakopresidentiksi.fi. Osoite löytyy myös ohjelman lopusta. Sinäkö presidentiksi-sarjan suuri finaali nähdään täällä Ykkösellä loppiaisena 6. tammikuuta. Ja nyt tarkkana. Tässä tulee jälleen yhden ehdokkaan esittely. Vajaan parin tunnin kuluttua nähdään siis jo ensimmäinen osa Hyvän joulun terveisiä -ohjelmasta. Kello 15.30 alkavassa ohjelmassa kuullaan ulkosuomalaisten terveisiä ympäri maailmaa sekä lähetetään tietysti terveisiä täältä Suomesta ulkomaille. Tämä ohjelmahan on nähtävissä internetissä heti suoran lähetyksen päätyttyä osoitteessa www.yle.fi/jouluterveiset. Nyt sitä ennen on kuitenkin vuorossa Mirja Pyykön ohjelma Kansakunnan perilliset. Tällä kertaa tavataan taiteilija Maaria Virkkala, joka kertoo isästään, muotoilija, kuvanveistäjä ja akateemikko Tapio Virkkalasta.